No niin, tervetuloa kämpän itäsiipeen sitten. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Oi, oi, katos perkele, vilmihyllyähän siellä. Eli mulla on tässä toisessa puolella, täällä on Warner Home-videot, on täällä tällään nätisti pistetty tuonne ylähyllylle. Siellä on kaikennäköistä sekalaista tuo päällä, kyllä, mutta tässä on Warner Home-videot, on sitten tällään niin kuin stäkätty päällekkäin. Se näkyy Amerikan Cyborgia on siellä ja sitten on kaiken näköistä trokia siellä, metsästystä ja oi oi Red Dawnia ja oi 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 mitä kaikkea, veristä katua perkeelle. Katsotaas vähän, mitä kuuluu verisellä kadulla. Hyvää kuuluu, katu vuotaa verta ja veri valuu kadulla, joten hyvää kuuluu. Hei, mä en edes muista, onks mulla neulaa siinä? Kato perkele, mä halusin katsoa, että holy shit, kannattaa joskus kuvailla näitä videoita enemmänkin, niin tietää mitä on. Tää on hyvä. Ron Moss elokuvassa, Armoton taistelu. Oi että, Ritke Forrester siellä armottomasti taistelee ja liekehtivä torni siinä löytyy kyllä. Muuten hankala kasetti löytää hyväkuntoisella nauhalla. Toikaan ei mitään ihan priimaa ole, mutta siis pystyy vielä pyörittämään kyllä. Olen kaapannut se. Katos perkille, Immanuel 1 ja 2. Nehän nyt ei varsinainen Warner Home-video, mutta se ulkoasu on aika samanlainen. Se on nyt siinä sitten jo. Snake Eater, kauppiaskasetti ja sitten tavallinen kasetti. Sitten täällä on tätä tämmöistä taivaskantista Warner Home-videoa siinä. Ja viimeinen mies on, pitää tätä paikka. Tässä on mulla tämmönen kakluuni. Viimeinen mies sitten vahtii sitä kakluuni. Sit meillä on, kuulkaas, oi, sick video. Täältä vähän löytyy Esseltä video. Ja tää kaikki hylly, mitä te näette täällä, niin nää on kahdessa rivissä. Eli tuolta löytyy takaakin settiä sitten. Tässä mulla ei ole niin paljon, näitä Hotel Movie on, mutta jonkun verran. Sieltä on korporaali McPain ja rautasta kukkania löytyy kyllä ja siellä takaa löytyy kaiken näköistä tommosta keltakantista. Tässä alkaa tää keltakantiset. Näitä on varmaan yhtä paljon kuin Warner Brosin mustakantista on tätä Esselten keltakantista. Ja tässä mun Jasonit. Niin kuin mä sanoin edellisessä videossa, niin mä järjestän Jasonit sitten sinne niin kuin edellisten hyllyjen päälle sitten. Ja sit Freddy Kruegerit omaa hyllyynsä. Kaikki siis DVD, Blu-ray, kaikki sulassa sovussa, kyllä. Sit hei, mitäs helvettiä, Thorn Emmy. Mä laitan siellä kaikki. Thorn Emmy ja Harley videoita, kaikkia löytyy. Warlords of Atlantis, Bad Boys, Megaforce, mitä, Stryker ja Final Mission. Mä lauta saatana riivaamaan, perkele. Sit siellä vähän ulkomaista on tässä ja kaikkea sekalaista pikkukoppaa. Vähän Showtimea on tuolla, mutta Showtimea tulee kohta lisää. Siinä on ulkomaisia on tossa. Ja toi vielä, tässä on sitten Gerit video on tässä ja sekalaista on tuolla. Ja kattokaa, mikä siellä, mikäs herkkupallero sieltä löytyy. Mysterians, kyllä. Mysterians. Mä oon niin paljon puhunut tästä, että mä en ottanut Mysterianssia nyt tähän varsinaiseen top 20 listaan, mutta vittu, siinä se on, satana. Siinä se satanan paskaleja on. Sitten täällä on tätä TV-kantista, jumankauda juu. Oi. Sitten tässä oli kans kreikkalaisia, oli tässä. Siellä takana näyttää olevan Transworldit, eli Atlantis Interceptors. Muuten Atlantis Interceptors, kuulemma tulee Blu-ray-julkaisu, joulukuussa. Vähän yllättävä julkistus, mutta totta se on. Hei, sitten meillä on Kurly-videot. Kurly Productions on täällä. Sitten tää on Warner Home-video, kuuluisi tonne ylös, pistetään. Ai, tonne Rocky menee sinne. Sitten, mitä sieltä on? Kurlyä lisää ja Tamlinea. Joo, siellä on Kurlyä. Ja vähän tota filmkompanit. Sitten tässä on kans niinku tämmöstä kummallista suomalaista matkivaa kulkuria. Ja sitten tietysti, oi, kolmoskanava löytyy täältä. Kun televisiossasi ei ole kuin kaksi kanavaa, videovuokraamo tarjoaa kolmannen. Sitten on Video Expressissä, Expressia, United-filmiä on siinä. Mä laitan siellä Junomediaa ja sit onkin sitten Blu-ray-osasto on siellä ja sit vielä on noin videotaimit tossa. Kyllä, semmoista kaikkea hyvä. Niin ja tää unohtui sanoa, että Marian video on siellä, joo. Sitten, hei, showtimeit, perkele, showtimeit on siellä ylhäällä.
Maalauta, Showtime on up the ass, man. Siellä ne on. Ei kauhean mielenkiintoisia tuolla, mutta tota noin, niin kuitenkin. Sitten meillä on Kultakantista videotrake siellä. Sieltä löytyy. Ja sitten Harmaakantista videotrake löytyy. Ja Magnum video sitten natsileiriä haudan takaa Atlantiksen miestä. Sitten meillä on tietysti kauhun riivaamat ja pelon orjat. Ja teloittajat ja pelon uhrit, muuten Forestistakin tulee uudelleen julkaistu Code Redin Blu-ray. Se on ehdottomasti tilattava. Ja sitten hei, meillä on OVC, Espoo Video Vision. Täältä löytyy kahdessa rivissä. Ja nämä on kaikki siis, edelleen haluan painottaa, nämä on kahdessa rivissä sitten. Että kyllä, se on uskomatonta. Ei se ole, se on vaan typerä. Joo. Sitten meillä oli VCM on siinä, Kritslyä, teilaajaa, teräshermoa. Sitten oli tylsää, mun mielestä tylsä Arsi tykkää näistä Nordisk-videoista, näistä valkokantisista. Ja siellä on vähän Finkinoa pohjalla ja Egmont-filmiä on siinä, Egmonttia. Ja sitten on herkkupallero, tässä on Westron Video International, että täältä löytyy Westron Video. Westron video löytyy sitten niin kuin aika kiitettävästi kyllä. Mutta tietysti monta avain Westronia on vielä tota hommaamatta. Sitten oli Videotrade on tässä. Ja sitten oli Frekvenssi ja Gete on tässä. Siellä oli vielä yksi Westroni, on kylkiäisenä kuolema. Sitten meillä on Mistaria on täältä. Löytyy nätissä järjestyksessä, löytyy numerojärjestyksessä, löytyy Mistarit. Niitäkin on pirusti, ei läheskään kaikkea. Ja sitten vielä Barium video ja semmosia. Siinä oli nämä tämän puolen VHS sitten tässä, että Itä-Siivestäkin löytyy materiaalia. Nyt siis DVD:tä ja Blu-rayta mä en nyt tähän videoon käy sitten. Tämä oli semmoinen nopea läpileikkaus ja sinäkin kesti jumalata 7 minuuttia. Huhhuh.